laittapas tuohon nyt kaappakassit, että huomenna varmaan vauva tuossa kotiutuu, niin katsotaan tämmönen vauva tai lapsiperhe kaappakassi, eli siitä lähdetään liikkeelle, niin muumipaikkoja 2-5 kiloa. Mitä on Pampers? Pampersin vaippoja 3-6 kiloa kanssa. Ne on niinku vauvalle. Sitten natuusan. Tämä on näitä pyyhkeitä, millä pyyhittään takapuolta ja suuta ja ties mitä. Siinä on pari sattua niitä pyyhettä. Tää on peruspaketti. Se on Eemispaketti. Sitten se on kyllä ihan voita kaikki. Sitten on pari tuttipullo. Punaista maettoa siellä välissä on näköjään. Omenia. Pilttiä. Se on Eemille kanssa. Jaha, sieltä tuli kissan ruokko. Korvapuusteja. Ei oo mahaa tarpeeksi kasvanut, ne pitää korvapuusteja olla. Sitten on taas vaippoja. Pampers Baby Dry Pants. Mikä housuja. Ne on sitten Eemis. Mutta katsotaan tuosta ne. Tuutio, maittoa Eemille. Lissee maittoa Eemille. Pitää sitä maittoa olla, niin ei janoutu. Siihen väliin on oikein sitä jahti. Makkarata. Vähän leipää. Punaista maittoa tuossa sinne väliin. Sitten on taas tuota maittoa Eemille. Kissan ruokko on näköjään tuollainen korvapuustajakki on näköjään tuollainen. Sitten on tuossa punaista maittoa. Kahvia sinne väliin. Banaaneja. Sitten on tuossa Eemille vähän ruokkoa. Eemille ruokko. Eemihän syöpi aika paljon kotiruokkoja. Ja nuo on semmosia välillä. Sitten on, mitäs nämä on? Liivin suojaukset. Anatomistin muotot. Ne tullut niinku, no niitä naisten tissi kun ne imettäni, niin jotta tätä tissiä en minä hetki. Leikkeen multa kysykö. Sitten on sinkki voi, että sitä laitetaan vauvan pylly. Punottaa vähän ja ihottumat ja ties mitä. Sitten on vielä vaavalle, jos tarvitsee tätä äidinmarjan korviketta. Tissiä se imee, mutta aina pitää varulta olla tätäkin. Semmoset ostokset. Nämä ostokset maksoi 110 euroa. Siinähän nyt on aika paljon nämä sitten näitä tuttipulleja sun muita ja kaikkea muuta vaavan tarviketta, niin niistä tullaan aina enemmän hintaa, mutta semmonen kaupakassi tällä kertaa. Ja huomenna lähettää sitten toivottavasti niin vauva hakemaan kotiin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneille.